Vitonella kohti länttä. Näkyy. Tulee täysillä yksi ajoneuvo. Kuitti, lupa pysäyttää, jos tulee. Ampuu. Okei, kuitti, lupa ampuu, kaikilla lupa ampuu. Yksi rikollisen ajoneuvo ajaa norttiin, Alfa 3 markkerin suuntaan, Alfa 3 jahtiin ja... Alfa 2 lähtee jahtikas. Lähtekää se. Yksi ajoneuvo pääsi karkuun pohjoisen tien suuntaiseen. Elikkä Alfa 3 pohjoinen tie. Alfa 3 perässä. Tietä pitää. Kolmonen tiedottaa, niin hajaantu 2 autoa ja molemmat hajaantu. Toinen menee vestiin ja toinen menee pohjoiseen. Kuitti, joo, rauhoitusliike. Eli tässä vaiheessa Alfa 5 lähtee satamaan, myös Alfa 4, menkää satamaan. Alfa 1, 2, 3, lentokenttä, saitteko? Alfa 4 on odotan nyt pulrokkaan. Meidän pitää päästä pois täältä tulilin. Mitä nelonen tekee tälle vaan? Lähtikö ne vasem... Tällä hetkellä on länteen menevän auton taka-ajossa. Älä voi jo viestää eteenpäin. Meidän pitää päästä sen eteen. Navigoi mu. Vittu ne ampuu me. Tässä pian kaikilla on joku, joka Pit. ei ymmärtänyt tehtävää. Saatana! Oi perke! Oi saatana! Taisi nyt osua 3. Ei osunut. Vittu! Perkele! No niin, nyt osuivat 3. Kolmonen tiedottaa, 3 ajoneuvo 1000. Rengas rikki. Meiltä meni rengas. Joo. Kolmosen pääty on tällä hetkellä Antrakian kaupunki. Ei pääse minnekään. Kuitti, komennon ajoneuvo tulee sinne tehdä asemia ottamaan. 3. Ajanut ykkösenkaan varmaan. Ne on vetänyt ykkönen. Tsekatkaa tää alue. Vitonen lähestyy satamaa, on käännytään sataman tielle. Siellä on törmätty oikein kunnolla. Onko sillä panttivankia auto? Ei. Se on kuollut. Vitonen satama-alueella hiljasteel. Se on kuollut. Kortesi on kuollut. Kortesi on kuollut. Ui! Älkää koske. Se on vissiin vedetty Alvaa